Riihimäelle kello 0.57. Lähtöaika ja raide ovat muuttuneet. Arvioitu lähtöaika on kello 1.01 raiteelta 4. Tietovet Riihimäki, klockan 0.57. Avgångstid och spår har ändrats. Beräknad avgångstid är klockan 1.01 från spår 4. Teina Helsingistä Riihimäelle kello 0.57 saapuu ja lähtee poikkeuksellisesti raiteelta 4. T-tåget från Helsingfors till Riihimäki klockan 0.57 anländer på A-spår under taxis från spår 4. T-tåget Riihimäelle kello 0.57. Pysähtyy poikkeuksellisesti raiteella 4. T-tåget till Riihimäki klockan 0.57. Stannar yltätaksvis på spår 4. Teina Riihimäelle kello 0.57. Arvioitu lähtöaika on kello 1.02. Oikeuksellisesti taiteelta 4. T-tåget till Riihimäki klockan 0.57. Beräknad avgångstid är klockan 1.02. Följa taxis från spår 4. Teina Riihimäelle kello 0.57. Arvioitu. Huomio. Teina Riihimäelle on toistaiseksi Malmilla. Juna ei pääse liikkumaan. Syynä vaihe ei käänny. T-tåget till Riihimäki klockan 0.57. Beräknad avgångstid är klockan 1.16. Under taxis från spår 4. Syynä on vaihe ei käänny. Minkä vuoksi juna joutuu peräyttämään ja käyttämään toista kulkutietä? Tämän vuoksi juna jää aikataulustaan myöhään yli 20 minuuttia. Syynä on vaihe ei käänny. Minkä vuoksi juna joutuu peräyttämään ja käyttämään toista kulkutietä? Tämän vuoksi juna jää aikataulustaan myöhään yli 20 minuuttia. Olen alla 57. Juna on päässyt jatkamaan matkaansa ja saapuu Koivukylään noin 8 minuutin kuluttua. Olen alla 57. Juna on päässyt jatkamaan matkaansa ja saapuu Koivukylään noin 8 minuutin kuluttua. Ei, ei heti.